Muista vaan kaikki Real Alpha täällä. Tänään vedetään 20 tilaajan special Fortnite-video Ranked Reload ja koitetaan saada mut johonkin rankkiin, mihin nyt mä oon platta 52%. Koitetaan saada, mä en pitkään pelannut Ranked Reloadia, 15 levu. En oo kauheasti grindannut Fortnitea nyt kun uusi season tuli. Tuo, mikä tää on, Battle Royale. Battle Royaleen tuli uusi vähän uutta mappia. Niin. Mä oon koittanut tätä nyt jo kerran kuvata aikaisemmin. Siinä kuvauksessa mä sain eksoottisen SMGn. Mut mä en jotenkin tykännyt siitä, miten mä tein sen. Tai no, jos ihan rehellisiä ollaan, niin joo, ei mitään sitten. Ei mitään. Thanks pro. Onks tää kamera muuten hyvin? Kommentoikaa, onko tää mun pikaksen harvinainen, mä haluan tietää. Kun mun kaveri sanoi, että se ei harvinainen. Olisi kiva saada tietää, onko tää oikeesti. Siis kuitenkin tää on chapter 2 tehty tää pikakse. Sen näkee niinku tuolta lokkerista. Mut mä en tiedä, onko tää harvinainen. Tän nimi on Steve Pat. Sitten tosta vielä näin. Rifle, grid. Okei, naps, me saatiin kruunu. Pikkunen stiili. Halus tiimata, niin mikä ettei. Mikä ettei. Siis tää on mun ländi. Tähän elän. Okei, perun sanani. Sitten maailmanhuoneen pyssy, naps. Siis tää momentti pilaa kaiken. Kommentoikaa myös, että onko tää uusi momentti hyvä. Tai no ei tää ihan uusi on tää ollut. Joo, epäonnistuttiin. Me legit kuollaan tälle. Legitisti varmaan. Damn! Siis... Nyt! Toi oli lähellä. Oltais menetetty varmaan mun kruunu. Kiitos mun aivi, mä sain sen. En käytä simpleä. Noobit käyttää simpleä. Jos käytätte simpleä, laittakaa pois päältä. Sitten kun simple poistuu, miettikää sitä. Te ette voi enää edittaa. Te ette osaa. Ei kun mä en ota tota. Siis SMG on huono. On noobeli. Vai sit mulla on pakko ottaa, kun mä haluan AK. Parempi. Pum. Lähdetään johonkin fightiin. Mä oon vähän kräkki, mutta... Aha. Mä en tarvi kruudoa vaikka tosta stepeistä näkyy. Sitten AK. Handcannoni. Okei, testi. Siis mä haluaisin se AK nyt ihan kiinni. Onko se tässä puskassa? Tossa se on jossain. Siis sä et lähde karkuun. Luuletko, että mä päästän tän? Siis luuletteko te chatti, että mä päästän tän? Oi, tuolla oli ase! Hitto, mä pelästyin, kun tuolla oli ase. Eihän tuolla ollut asetta, oishan tuo ampunut mua. Siis mä oon tässä videossa ollut tosi tiukkoja kohtia. Siis mä oon koko ajan ihan kräkkiä, hoitelen silti täällä porukkaa.
Taktikali voi ottaa täältä. Se on parempi kuin tää. Kun se on sininen. Muuten pumppu on kyllä parempi. L-taktikalin käyttäjät. Eli loserit käyttää taktikalia. Tai ei nyt, ei tollain saa sanoa, ei. En mä sano tollain. Te näitte ton SMG Jonne. Kaikki on kuullut joskus SMG. Siis miten aina kun mä rupeen kuvaan, niin mulle käy huonosti. Ja silloin kun mä en kuvaa, niin silloin mä oon ihan pro. Siis ihan oikeesti. Oh my god, nyt kukaan ei tuu stiilaamaan mun luuttajaa. Mä otan tän, kaikki tietää, että tää on huono, mä otan tän silti, koska mua vaan nyt huvittaa, mulla on semmoinen tuuli, että mä haluan. Okei, SMG, ei kun en mä niin Jonne oo, että mä SMG otan. Missä Klai menee? 29. Ok. Damage siihen. Len kivasti. Okei, mä en legit halua mennä haastaa. Toi tryhardaa. Joo, mun ei tekis mieli. Joo, mä en haasta tätä. Tää on tryhard. Silloin grappli. Noin mä voin mennä haastamaan sen verran huonoin. Mä muuten kuolen näille, kun mulla on raksa loppu. Oi! Ai se oli siinä sitten. No, rebootit mennyt. Siis miten aina kun mä kuvaan, niin tulee joku tryhard-servu. Mä oon kuvannut useasti, mutta aina ne videot menee mönkään, kun mulle tulee nää tryhardajat, kun mulla on pro-servut, kun mä oon pelannut niin hyvin. Sitten mä rupeen yhtäkkiä kuvaan ja sit nää SMG-jonnet tulee pilaa mun pelin. Vaittaa sitä toista! Se toinen. Tapas se. Sen tapat. Et mua. Et tapa mua! Nää äijät ei kuuntele mua. Siis nyt me mennään. Mä en voi vetänyt yhtään lämpää. Mulla on nää reload hyvät servut. Niin mennään patleet. Kukaan jaksaa tää reloadia kauempaa pelata. 8 minuuttia. Tai on tämmösiä kaikkia. Älkää välittäkö, tossa vähän kuuluu näitä ääniä. Bugaa! Bugaa. Noniin. Mä en oo tässäkään hyvä, kun tänne on tullut nää uudet aseet. Mä oon tasan 2 kertaa pelannut. Noniin, päästään matsiinkin sitten. Ottakaa hetki. No niin, sori, mulla kesti vähän kauan. Mutta meidän ovella oli joku, niin mä kävin avaamassa. Mutta koitetaan saada paljon tappoja ja kondestattu ländi. Koska se on hauskaa, kun voi tappaa paljon Fortnite-tyyppejä. Aija. 1 kill meikällä.
Paitsi et mikä ase tää on? Siis toi on joku OG Battle Passin. No niin. Tuli äiti kotiin. Okei, tän Striker Burstin mä tunnistan. Saa samalla. Kaupparyöstä kuule tänne kukaan ei. Älä nyt puhu. Huomannut, että sulle tuli akua. Mä teen video. No niin. Minä sit tuon johonkin. Mikä tää kulta splassi oli? Minulle paljon tappoja. Mä haluaisin kontestata läntiin. Tuonne ainakin ländää paljon tyyppejä on. Sen mä tiedän. Siis miksi tää ei voi puiltaa? No niin. Miau. Mä olin, siis tos meni mun kivi rikki. Olisin halunnut hakata sen kiven itse. Saanut raksat. Joo. Uimahalliin, joo. Perttu, sopiiko sulle, että uimahallin aloittaa? Oikeesti. Pertulle sopii uimahallin aloittaa. No niin, mennään. Tuolla ainakin tyyppejä. Siis tässä on joku kuollut. Kiitos Burstista. Kiitos. Thanks. Thanks you. Thanks you. Launchpadit riksot. Ja onnistu. Mitä? Joo. Siis missä ne nyt tappeli? Ei saa tehdä liikaa videoita. Onks selvä, Perttu? Mitä se on yksi tuossa puhunut? Siis nää tappelee koko ajan eri paikassa. Päästäkää nyt mutkin mukaan. Siis tohon noin. Ei. Nyt päästätte mutkin mukaan. Ei kun taitaa olla täällä. Miks mulla on muuten tää ihmeen mäsin? Siis nää juoksee vuokarkuun ihan henkensä edestä. En mennyt niin vaarallinen voi olla. Nice. Sniper. Launchpadit. Mä lähden leikit ton junan perään. Ei mä en ehdi. Kyllä mä ehdin. Siis tää kuoli nyt. Jäi. Tossa on todista kuinka hyvä mä oon yleensä. Tommonen noin. Ja välillä mä buildaakin fighteissa, jos vihollinen buildaa. Silloin jos vihollinen buildaa, on hyvä buildaa. Jos ei, niin sillä ei oo mitään. Siis tulee voi rikkoa. Siis mitäs mä nyt tästä pääsen? Jotenkin niinku... Ei toiminut, kun mä haluan tonne alle pomppimaan. Ei oo, tosta ei ole mitään järkeä. No. Onks tässä...
Muuten, olisikohan vaulttiin jäänyt jotain, kun nykyään tässäkin on vaultti. Otan tästä chesti. Mammut, mä oon ihan hullu mammutilla. Ihan hullu. Sitä ei ole vieläkään lähtenyt. 200 IQ-vinkki, tehkää tälleen tähän näin. Sitten päästään nopeasti suojaa. Siis mistä on näitä botteja? Missä kaikki botit? Älkää nyt tekin fightako ilman mua. Siis mä olin mukaan. Pitäis mun niinku... Oota. Mä en koskaan käy täällä valtassa. Kun tuossa on tommonen, niin pitäis mun tohon. Pitäis tohon ampua. Tonneko pitää? Joo, se vetää damageeni. Kato, se räjähti. Jäi. Mä en puukas. Okei, tällä on helppo tappaa botteja. Mä ottaisin muuten ton. Toi on oikee. Toi oli oikee. Tässäkin. Okei, en mä tarvikaan enää niitä vautteluutteja. Oikeesti. Mun luutit. Siis tuolla on ihan hullut luutit. Siis mun on Ei, kyllä mä otan haulikon. Mikä tää? Mikä tää on? Mä otan sen varmuuden vuoksi. Ei kun se on tonne. No en mä sitä enää tarvii. Tsuk. Sitten mun haulikko takas. Vetääks tää CLD kanssa? Toinen ainakin vetää. Ai täällä on äijä. Mä lyön sitä täällä pesäpallomailalla. Mene nyt pois siitä. Sinäkin. Okei. Nyt on autoon ja karkuun. Toi veti mun liiaa damagea. Tääkin on ollut koko maailman surkein. Olisi ollut kiva vetää tästä 40 pommia. Sitten siitä vaan kruisallaan. Hetken silleen, että se ei enää löydä meitä. Tuohon autoon ei enää tarvita. En mä oo tottunut siihen, että tätä voi vetää samalla kun liikkuu. 99. Come on. Se legit. Mä kuulin auton. Se legit seuraa mua vieläkin. Mikä tää? Mikä se on? Mä ei tää ulos. Ai tää on joku bunkkeri. Eikö tehdä sit siis mulle kämppä tähän näin? No niin, siinä on mun kämppä. Eikö se on hieno? Tässä on ikkunat. Haluatko kämpän esittely? Tästä tullaan. Tuossa on taulu. Sitten tässä on mun ikkuna. No nyt joutuu lähteen, kun toi Stormi huutaa, että pitää tulla kylään. Sitten se tuli vaan meille. Siis tarkoitan Fortnite Stormia. Oli vitsi, jos ette ymmärtää.
Siis mitä mä tämmösillä teen? Siis mä tarvitsen sieltä mukaan. Pitäisikö vetää tässä sieltä 99 sieltä? No ei yhtään. Siis mä oon nähnyt semmosen videon, että täällä voi heitellä autoa. Silleen fyy. Sitten on silleen dum dum dum. Tuo. Otaks te faaldi? Ei täällä ota faaldi. Otahan sitten hyvää ajokseen vaan tää kädessä. Ei ikinä ota faaldi. Kun Mammut Pro näyttää. No niin. Kato, tää on tää, joka tuli vaihtaamaan. Miten mä nyt sitten on näin huono? Sitten mun loppuu luodikkin tässä. Tää on kiva mennä hakkaan lisää. Tulkaa vaan tänne puskeen, niin mä tapaan teitä. Tulen mä sinne. Tulkaa tänne. Tulkaa haaste. Mä vedän sulurpit tosta naamaan ja... Sitten tosta noin. Otan ilmat ja lähin puskeen. Mitkä ne on hanskat? Onks nää hyvät? Mä otan nää. Mä en tiedä mitä nää tekee. Ai tää on karate. No niin, nyt mä hävisin näitten takia. Niin, mä hävisin nyt noiden hanskojen takia, kun mä testasin. Voidaan vielä kertakin päällä. Toi kyllä joku miekka Jonni. Ja ihan nuuvi. Miksi mä oon nyt niin nuuvi tässä videolla? Mä en ikinä tajua sitä. Mä ikinä voi olla hyvä videolla sitten. Siis jos mä oon ollut elitä, niin siis miten mä voin olla videolla näin huono, vaikka mä oon ollut elitä? Joo, mä Unrealkin ehkä ollut. Mä en muista. Mutta nyt silleen mä näytän uutta matsia. Uutta matsia. Ja laittakaa nyt sinne kommentteihin sitten, että onks tää Steve harvinainen. Koska olisi nimittäin kiva tietää, että se olisi ihan oikeesti kiva tietää. Nyt vaan harjoitella tässä aiemmin. Sitten. Mä kerran tapoin yhden nouskopella tämmösellä AR on nouskopella silleen, että mä vaan ammuin sit koko ajan tälleen ja sit se kuoli. Se oli led. Koitapa tulla. Missä sen editin sitten vai? Että sellaista peliä. Nyt otetaan paljon kontestia. Mihin tulee paljon. Siis tuonne menee. Siis onks tää niin hyvä paikka tää? Onko? Näköjään. Mä vaan kävelen korttien päälle tällä taivaalla. Tohon noin suoraan chestille. Kaksysi. Jäi.
Tähän näin tehdään. Pistää muuten näin hämärä. Siis onks mun näytössä joku osa? Low, high, oh. Se ei ole tällainen sollu. Se näytti sille, että tänne olisi tullut paljon. Näytetään tohon nyt toi ja nyt täällä... Eikö sitten pitää olla loudpad? No siis. No sitten teemme. Sitten käydään hakemaan tää heppu täältä. Heppu. Heppu. Tule tänne heppu. Tiimataan. Anna mulle legeaarre. Ei kun älä anna. Anna legehaulikko. Se on hyvampi. Okei. Nice. Siis miten mä huomaan, että tässä on haulu? Yhdestä sesti. Voiko tulla 2 asetta yhdestä sesti? Tällä kertaa mä otan tän Karate Ninja. Siis mä en tiedä onks tää hyvä. Vetääks tää niin paljon damakea ja... Täällä voi tälle hu. Siis mikä... Siis... Mä haluan sut mukaan. Sä tulit mukaan. Ai täällä vaihtotaan. Siis mä legit aion stiilaa tolta. Jo jää. Napsuu. Ja mä hyppään kyytiin. Ja siellä on ihan hullua luuttia. Siitä niin haulikko messii. Siis mä joudun lähteä. Nää botit on aika hyviä. Mikä Wolf-bossi tää? Okei, kannatti tappaa. Sain legemammuti. Was the nighttime Simon armor in the movie? Ja medallions. Nykyään mammutissa on muuten 2 luo. Paljon kultaa saadaan kanssa tässä. Et jos tulee joku bending machine, niin saadaan hyvät luutit siitä. Onks täällä mitään momenttia? Tässä on joku tommonen, mä haluun ton. Ja tietenkin tän nyt. Tai mä voisin vetää sieltä eka. Se oli siinä. Stiilattiin vähän superheralta. 57 tyyppiä. Mä oikeesti vaan 2. Mä oon löytänyt 2 tyyppiä täällä. Äijä. 360 osuu joku. Siihen se joku. Nyt tänne se. Mitä tää medallionkin muuten tekee? Et sä oo siinä puskassa. Et on ainakaan kauaa. Siis mihin tää meni? Pitää tarkkailla. Pistetään bottia tällä. Ei oikeesti. Siis kattokaa mun luutteja. No näitä nyt ei saa laskea. Naps. Fistik.
Ei kun älä nyt oo vihamielinen, en mä halua sua tappaa, sä oot ystävä. Eli 8. Paljon mulla tällä on ei, just olin sanonut paljon HP. Eipä sillä mitään. Nää samalla ja sit lähetään. Pitää sitä autoa, siellä on varmaan tyyppejä. Joo, siellä. Tai ne taitaa olla täällä. Tai mä en häkkää, mutta mulla on noin stepit. Niin. Menen tänne sniikkaan tälleen. Mä pääsen hide and seek. Kinä menee. Jäi. Okei, mä oon jumissa. Tuo oli botti vielä. Hei, miksi mä en ottanut tätä? Ja sitten. Miksi upataan tää ja se on tuolla? Jedään tänne, niin saadaan sit sieltä joku kortti. Siis luuleeko tää peli, että mä otan tommosen? Mä oon muuten, kun mulla on Legendar, Mythic. Mä olikin. En mä tarvii mitään lipua, kun mulla on mammutti. Mammutti on 2000 IQ-suunnitelma. Se on niin hyvä. En nyt kyllä tommostakaan halua. Okei, tää on ihan huono tää pommijuttu. Mä en tehnyt sillä ikinä yhtään damagea. Niin mihin sitä on aikaa tuhlaa käyttää jonkin pommijuttuun ja kuolaa sen takia. Eikö mä ollut tuo? Ei kun olinko? Siellä on otettu uudestaan räjä. Joo, kyllä mä oon tuolla ollut. Joku vaan kruisailee tuolla. Siis jättäkää mullekin tappoja. Oota. Ottakaa. Anna mullekin tappoja. Siis en mä tommostakaan enää halua. Tuo oli se sama. Mä vaan panin tän. Kato äiti. Mä vaan tein turistin tätä, niin tää ei oo aukeas. Miten? Aika outo. Oota, mä vedän vielä tän. Sitten tulee ton juoksemus. Mikä tossa? Strike. Burst. Nyt mä voin tehdä kaulakoron. Tyypit, tulkaa haastaan, mä oon valmiina. Onks tää medalli onkin? Tää niinku mä pääsen nopeammin juoksa. Siis onks tuolla joku kauppa? Siis onks tää joku kauppa? Siis onks tässä... Ai jaa, tässä näin. Heijä! Siis tää vaan kössi mun auto ja lähti. Ai Venäjän, voi ottaa 1v1. Mitä tahansa paitsi et lähde autolla karkuun. Ja naps.
Näenkö silmäni oikein? Ai että. Kyllä eväät. Mikä tämä on? SMG. Vai? Jos mä olen kyllä tää. Paljon parempi varmaan. Miksi ei tää muuten jatkanut menen autolla menemistä? Tai boksannut sitten. Se olisi ollut paljon parempi, jos olisi boksannut. Mun on pakko vedä tonne, kun tuolla tulee paljon äijiä tonne saarelle. Okei, mua ehkä jännittää vähän tää. Joo, tämmönen just. Tämmönen just. Sai pikki Mammut Pistol. Mutta tän nimi on Mammut Pistol. Ja kattokaa tän nimeä. Bronze Double Dome Pistol. Onko tää sitten Mammut Pistol vai ei? Siis kattokaa mun luutta ja herran isälle hoivat. Haha. Miksi tää meni pois tosta? Voitko sitä kääntyä, herra? Kauan kestää kääntyä. Osataan nopeasti päästä. Tää välillä vähän hidastaa. Mä en mene kyllä faittaan tuota bossia, jos silleen luulet. Mä niinku tapan nää äijät. 10 tyyppiä enää 8 tappoa. Ei kun on tuolla ylhäällä. Niin se meni se. Matkustetaan tänne näin. Siis mä en halua ton kanssa biiffiä. 11. Okei, se on menoa. Se on menoa muuta se. Saadaan siellit fulliin. Ei saatu kyllä sitä tappoa, kun se koko ajan lenteli. En vaan haluttu momenttia. Pitäisikö tehdä vähän sivutuulta tosta? 14. Tonne alas alasta. Heppu. Mä ehkä saatan sittenkin mennä vähän stiilaan tästä. Sitten et sä nyt tänne teleporttaa. Ei herra jumala tää teleporttaa. En mä nyt sitten mene, jos haluan muut kuin teleporttaa. Tuollakin on varmaan joku äijä. Toivottavasti. Oisko?
Olisiko täällä äijä? Joku mä olisin nähnyt tuolla. Onks tää äijä? Ei se oo joku tynnyri. Tuolla mä näin jotain liikettä varmaan. Ehkä. Ennätä poika. Hyvä. Taktiikka edetä vuorien päälle, mä snaippaa kaikki. Mulla on vasta muuten 1 sniperi tai 2 tullut tän pelin aikana vastaan. Näin tosta nuotio tulille. Ai se sammuu. Ai sitten mulla ei oo enää 200. No nytpä tästä saa. Mennään sittenkin tänne alas. Kuinka nopeasti tää hakkaa tällä pikaksella? Onko tää kuin speed upattu pikki? Onko se, vai johtuuko tästä medallionista? Ampuuko aseetkin nopeampaa? Saattaa muuten ampua. Okei, haulikko ei ainakaan. Niin kun mä kiipesin, niin mulla meni kaikki. Kiitos ihan sairaan paljon tästä. Peli. Siis mä en jaksa. Mä ainakin selviin tästä, jos ei muuta. Siis täällä on sitten puuta niin. Hei. Mä katsoin, että toi oli ollut tyyppi. Täällä stormissa sitä sitten kävellään. Käppäillään täällä stormissa. Kiitos mopo. 4 tyyppiä. Ei kun 3 mun lisäksi. Ja tuolla on ainakin 1 tai 2, koska se faittaa sitä toista. Joo. Se on 3 tyyppiä enää täällä. Tai, no mä oon 1 niistä. Voitko sä antaa mun mennä sinne alueelle? Splasseja. Luojan kiitos. No on kyllä nämä setit aika hyvät tässä. Joo, no veti kyllä sieltä. Mä en oo käyttänyt tätä mun haulikkoa kertaakaan vielä. Alueelle. Alueelle. Ne saattaa fightaa muuten ne vikat. Mä teen silleen, mä menen siihen vikaan fightiin mukaan. Sille, että mä seuraan sitä kyykkyyn, ettei nää steppei. Oh. Oh my. Se oli ihan hyvä matsi. Tässä voisi sitten olla tältä osaa tässä pessuke. Kato, tämmönen glideri vielä saatiin. Noniin. Moro.